Nyt on aika esitellä mun marsujen häkki. Tai häkit siis. Musta tuntuu, että mä en oo tehnyt tätä ennen kuin ehkä kerran. Mut sikään ei ollut niinku semmonen nimellä häkin esittely. Eli nyt mä käyn läpi nää häkit, että missä nää asuu ja millaisia juttuja siellä häkeissä on. On tällainen niinku yhdistetty, että on kaksi tehdashäkkiä. Ja siinä on toi tää seinä niinku nostettu tänne ylös. Musta tää ei ole mikään kaunein mahdollinen, mutta marsulla on ainakin paljon tilaa. Eli tossa on 120 kertaa 60 senttiä. Eli musta se on aika kohtuullinen tolle niinku kahdelle marsulle. Ja aloitetaan vaikka tästä häkistä. Tässä aukee luukut ihan tälleen niinku tälleen näin. Tässä heti kun katsotaan tän häkkiin, niin on tämmönen kiipeilytaso asia ja toi pieni tykkää hengellä tuolla ja sitten se tulee tästä näin alas ja en mä tiedä, se on joku kenguru ollut varmaan edellisessä elämässään, se tykkää mennä hengät tuossa päällä. Sitten on heinäkori, joka on alun perin kyllä ollut suihku tommonen koppa, mut sit on vaan niinku tää metalli pohjautettu irti, niin se on ihan hyvä heinähäkki. Ja toi on siis tilattu Zooplussasta ja noita saa Ikeasta, tai on ainakin joskus saanut, mutta mä en tiedä saako niitä enää. Sitten on ihan perus puusilta. Ja sitten on tällainen sydämenmallinen pilkullinen ruokakuppi. Siellä on nyt yksi ruokalusikallinen siemenseosta, koska on marsulla oli herkutteluhetki. Ja mä en oikeastaan anna siemenseosta kuin vaan joskus, mutta nyt mä nyt annoin sitten pikkusen niille sitä. Ja toi kippa on ostettu Kirpputorilta, mut niitä saa ostettua esimerkiksi Tigerista. Sitten on tämmönen puupalikka, joka on oikeasti siis hamsterin semmonen, mistä hamsteri pääsee menemään tuolta ympäriinsä. Mutta mä laitoin tänne tuota heinää sisälle ja marsut on ihan tykännyt sieltä nyppii tuota heinää. Sitten tossa on tommonen kulmamökki, josta menee tommonen pikkuinen pajusilta yli, ettei marsut tipu tonne väliin. Ja se on toiminut hyvin, että toi on ihan niinku toimiva järjestelmä ollut nyt ainakin toistaiseksi. Tää on mun itse tekemä. Heinäpussi tommonen vähän keväinen, siinä on tipuja ja sitten on vähän tommoista pilkullista kangasta. Ja se on tommosilla Tigerin klipseillä kiinni. Tommosilla. Ja nää on tosi kätsyjä, kun nää saa irti tästä esimerkiksi, jos haluaa laittaa ton pussukan pesuun, niin nää voi irrottaa tästä vaan ja pussukka pesuun ja that's it. Sitten tossa on tommonen pieni pulla. Nyt kun on tää puoli käsitelty, voidaan ottaa kiinni. Tää on vähän hankala tälleen yhdellä kädellä laittaa kiinni. Näin. Sisu tuli istumaan mun jalkojen taa. Ihenä. Joo. Sitten voidaankin siirtyä tälle puolelle. Eli ihan ekana tässä on tämmönen nimikyltti, jossa lukee Britney, mutta mä aion tehdä vielä tälle pikkuselle oman kyltin sitten kun mä keksin sille nimen. Ja tässä häkissä on luukku alhaalla ja päällä. Eli täältä löytyy ihan ekana tommonen muovilaatikko, josta on leikattu toi pois, toi yksi sivu, niin se on niinku mökkinä. Ne on käyttänyt sitä jonkin verran. Sitten on toi sama kori, toi vessakori tossa, tolleen heinien pitelijänä. Sitten on pari tommosta putkea ja joku tämmönen vessapaperirulla-asia. Mä en tiedä, ne ei edes käytä sitä ikinä, mutta se nyt on tossa kuitenkin. Sitten on ruokakippa. Pikkuinen juomapullo. Sitten tässä toisella puolella on tämmönen samanlainen kulmamökki, johon sit saa mennä hengaamaan, jos siltä tuntuu. Ja mä tykkään tästä järjestelystä just siksi, koska noilla on vielä vähän tommoista niinku totuttelua toisiinsa. Eli jos toisen lärvi rupeaa ärsyttämään liikaa, niin voi sitten siirtyä omaan päähän ja vähän niinku hengata itsekseen. Et ei tarvii sitä toista niinku. Et on tilaa ainakin sitten omalle semmoselle häsläämiselle, että kun toi pienikin on tommonen, että se tykkää juoksennella tuolla, niin se on hyvä, että on paljon.
paljon sit tilaa. Mä tykkäisin noille pojillekin tällaisesta, mutta mulla ei ole missään tilaa toiselle häkille tohon vielä, niin no nyt on tuollainen, pääsee useammin lattialle tuolta hengailemaan, niin ei ole mikään ongelma. Lopuksi vielä tossa on tommonen toi heinäpallo. Tämmönen häkki näillä tyypeillä, ja jos jollain on muuten tuolle pienelle nimiehdotuksia, niin saa laittaa joku, joka sopisi Britneyn kanssa hyvin. Ei nyt mikään kauhean niinku hankala tarvitse olla, mutta olisi kiva, jos joku ehdottaisi jotain. Mä en ole vielä keksinyt tuolle tyypille nimeä. Joo, eli tää oli tämmönen häkkisysteemi. Ja näistä häkeistä en muuten yhtään tiedä, mistä näitä saa oikeesti niin kaupassa ostettua. Koska mä oon ostanut molemmat käytettynä, niin mä en tiedä, mistä näitä oikeesti saa. Sitten siirrytään tähän poikien häkkiin. Eli ne asuu kans tämmöisessä 120x60 kokoisessa häkkyrässä. Ja jossa on sivuluukku. Ihan toimiva. Tämä ja sitten on tää kattoluukku. Mä tykkään tästä, kun tää on tällainen ei-kalterinen. Se on jotenkin aika kiva. Ensimmäisenä, kun katsotaan tänne oikealle, niin on tommonen vihreä heinäteline. On tämmönen mökki, josta saa ton katon pois. Ja siellä olikin Yrjö. Tää on näitten Tamu-pappan tekemä mökki. Musta on aika kiva, kun sit saa ton katon pois, et sit ei tarvitse koko mökkiä nostaa pois. Sitten on heinäpallo ja sit on toi, mä tykkään ihan hirveästi tosta keltaisesta ruokkipasta. Mulla on jotenkin niin semmonen kevät fiilis, että mä tunnen kaikkialla aina keltaista. Siis tällaisissa niinku lemmikkijutuissa, niin mä tykkään keltaisesta ihan hirveästi. Sitten on iso juomapullo ja sitten on heinäteline. Toi pullo on ostettu siis samoin kuin nuo, tuo pienempi Trixien pullo, joka oli noitten tyttöjen häkissä. Niin ostettu mustista ja miristä aikoja sitten, mutta musta tuntuu, että niitä ei enää valmisteta. Tai siis ne ei enää niinku, niitä ei myydä enää mustissa ja mirissä, niin mä luulen, että niitä saa jostain kyllä, mutta mä oon ostanut ne sieltä. Ja toi keltainen kippa on Kirpputorilta. Toi on jonkun mukana tullut joskus, kun mä ostin jonkun, siis Marsun, niin tuli mukana toi heinäpallo. Samoin tuoteline, se on oikeasti vissiin joku niinku seinään porattava semmonen vaaterkori, mutta se toimii tohon tarkoitukseen niin hyvin kuin siinä. Se on niinku nippareilla kiinni tuolla. Niinku tolla tavalla. Joo. Sitten on tommonen kulmamökki. Ja mä tykkään erityisesti näistä kulmamökeistä just siksi, koska ne ei vie niin järkyttävää tilaa häkistä. Ja sit kuitenkin siellä on niinku pystyy olemaan ja näin, että mä tykkään noista kulmista. Ja siinä on päällä tommonen makoilutyyny, koska mun tykkää Marsut ainakin hirveesti noista makoilutyynyistä. Ja mä oon itse tehnyt niitä jonkun verran ja mun on varmaan laatikot täys niitä, että sit on valinnanvaraa ainakin. Sitten on tommonen aika hyvin pureskeltu ja syöty heinätunneli, josta nää tykkää ravata sit edestakas. Ja tähänhän tää häkki saattaa näyttää jonkun mielestä virikkeettömältä, mutta tänne mä on tuomassa jossain vaiheessa vähän oksia ja muuta sellaista, aina kuitenkin marsut pääsee niinku poiskin täältä häkistä, että ne ei nyt niinku. Ja sitten kyllä toi pieni rallittelee tuolla, niin musta on ikävää tunkea tää koko häkki täyteen jotakin. Ja joo, kun joku joskus kommentoi mun jollekin 100 vuotta vanhalle videolle kylläkin, että aika virikkeetön häkki, mutta mä tykkään itse pitää sillä tavalla, että siellä on tilaa juosta ja temmeltää. Ja kuten tuossa Pikkusen ja Britneyn häkissä, niin tässäkin on tällaiset nimikyltit. Ja toisella puolella on sitten niinku syntymäpäivät, että mä voin sieltä sitten sen tarkistaa. Ja tietysti mulla vihossakin lukee niiden syntymäpäivämäärät ja painot, ja koska viimeksi on kynnyt leikattu ja kaikki. Mutta mä tykkään pitää tossakin noita päivämääriä, että sit jos joku yhtäkkiä tarvitsee katsoa, niin ne on siinä sitten. Tämmöiset häkit on mun marsuilla siis. Ja jos haluatte vielä jatkossa muuten sellaisia niinku päivitettyjä silleen, että vaikka tulisi joka toinen kuukausi ihan alkuun tai jotakin, niin mä voin ihan hyvin tehdä. Siis ei haittaa yhtään. Ja jos teitä kiinnostaa, niin se olisi tosi jes. Ja Sylvi on täällä apulaisena. Sylvi! Olisi apulaisena siinä, joo. Se tykkää aina maata tässä niinku jaloissa, kun kuvaa jotain. Ja
tosissaan nämä on nämä kaikki häkit tällaisten Ikean lak pöytien päällä. Yksi tuolla on musta, koska meillä ei ollut valkoista. Oli pakko ottaa musta. Sitten tuossa on 4 ja tuossa on 2. Ja tuolla on noita kaikkia fleece-juttuja ja sitten on kankaita tuolla. Ja sitten on noita taikakuutioaitauksia tuossa ja vähän siivousvälineitä tuolla ämpärissä. Ja musta tämä toimii tämä kokonaisuus nyt aika hyvin. Ja sitten tuolla on heinät tuolla tuossa boksissa ja sitten noin on jotain tavaralaatikoita muuten, että ne sopii vaan tuohon aika hyvin, kun mulla ei muualla oikein niinku istunut ne. Sitten on Marsujen lamppu, joka on päivisin päällä. Siis, tai silloin, kun on tosi valosaa, niin ei se nyt silloin ole, mutta silloin illemmalla, kun alkaa hämärtyä, niin toi on päällä. Ja mä sammutan sen aina yöksi, koska marsut ovat yöllä nukkuvaisia. Eli niillä on samanlainen rytmi kuin ihmisilläkin. Saattaa nyt joskus juoda tai syödä vähän heinää yöllä, mutta pääosin ne nukkuvat yöllä. Joka on musta tosi hyvä marsujen niin kuin kanssa. Ei tarvitse sit kuunnella semmoista rällästämistä yöllä. Kun kanit esimerkiksi on vähän semmoisia yöaktiivisempia tai hamsterit, niin musta on kiva, että marsut sit nukkuu yöt. Mut se ei nyt ole tämän videon pointti. Ja toivottavasti hei tykkäsitte. Laittakaa toki kommenttia tohon alas, että miten, onko teillä niinku jotain tämmösiä omia kauniita viritelmiä tai onko teillä millaisia häkkejä tai onko teillä jotain samaa kuin mulla tai jos te haluatte jatkossa näitä tai ihan mitä vaan. Laittakaa jotain kommenttia tuonne alas ja muista sitten tykätä ja kommentoida, jos susta siltä tuntuu. Ja eikä mulla muuta. Me nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!